Morjesta, mies. Tällä videolla kerron sinulle 3 miehistä taitoa, joka jokaisella miehillä olisi hyvä olla. Jutellaan. Eli 3 taitoa. No oikeastaan nämä on semmoisia osa-alueita. Ja ensimmäisenä on fyysinen kyvykkyys. Ja tätä me ei pysty tarpeeksi painottamaan, miten tärkeä tämä on. Koska jos olet fyysisesti kyvykäs, kestävä ja vahva, niin se heijastuu kaikille sun elämän osa-alueille. Jos miettii vaikka suomalaisittain, miten älyttömästi täällä on selkäromuna olevia ihmisiä, niin kyllähän se 99% johtuu siitä, että ei ole pidetty itsestään huolta. Et on keho ollut huonossa kunnossa ja sitten on menty nostamaan jotakin tai tekemään jotakin äkkinäistä. Ja sitten kun keho ei ole ollut vahva ja kimmosa, niin sitten on hajonnut paikat. Eli on se mitä tahansa liikuntaa, juoksua, soutua, kiipeilyä, uimista, pyöräilyä, kuntosaliharrastusta, crossfittiä, ihan mitä tahansa, kamppailuurheilua, mitä vaan. Ja mahdollisimman monipuolista, että kehität kaikkia sun fyysisiä osa-alueita, koska tämä heijastuu niin laajalle. Harrastat vaikka sitten seksiä, helppo kunto kesken, haluat lähteä maailmanympärysmatkalle, näet erilaisia kulttuureja, kaupunkeja, jaksat kävellä, jaksat tehdä asioita ja lasten kanssa jaksat puuhata ihan eri lailla. Jaksat mennä hoploppiin, hiihtämään, mihin vaan, eikä kunto lopu kesken. Jalkapallot ja kaikki. Jaksat suorittaa. Ja ylipäätään perusarki sujuu niin paljon helpommin, kun on energiaa ja virtaamista ammentaa. Eli pidä fyysisestä kunnosta huolta. Tämä on niin valtavan tärkeä asia. Toinen. Selviytymistaidot. Ja tämä on semmoinen, mitä monet miettii. No me hitto tätä tarvii. Nykyään voit tilata ruokaa kotiin ja pötköttää sohvalle ja porsastaa ihan sen, minkä jaksat. Kaikki palvelut löytyy ulkopuolelta. No entä jos ei olisikaan? Mitä sitten? Et mun mielestä joka ikisen miehen pitäisi pystyä huolehtimaan itsestään ihan sama, mikä tilanne on. Ja ihan perusselvitymistaitoja, niin kuin ruoanlaitto. Valitettavan monilla tämä on ihan lapsen kengissä. Opettele mies laittamaan ruokaa, eikä pelkästään keittämään makaronia ja lämmittämään lihapullia, vaan oikeasti laittamaan ruokaa. Hyvää, terveellistä, ravitsevaa ruokaa. Ei ole vaikeaa, kaikki pystyy sen oppimaan. Ja tällä tavalla teet muun muassa naisiin ihan hemmetin hyvän vaikutelman, kun osaat laittaa hyvää ruokaa. Sitten ihan tämmöisiä perusselvitymistaitoja ruoanlaiton lisäksi, niin metsästäminen, kalastaminen ja erätaidot. Osaat tehdä tulta, selviydyt luonnossa ja selviydyt oikeasti missä vaan, vaikka kaupungeissa, erämaassa, ihan missä vaan. Että jos semmoisen tilanteeseen joudut, et ole ihan sormisuussa. Ja mitä nyt muita selvitymistaitoja on? 3. tulee tämmöiset kätten taidot. Eli jos ajatellaan, mitä arkielämässä tulee vastaan, on se sitten autoon, kotiin, koneisiin, laitteisiin liittyviä, niin kyllähän autonkin liittyvät renkaiden vaihdot, öljyn tarkastukset, ihan perustekniset korjaukset, tuulisen pyyhkimien vaihdot ja hihnojen vaihdot ja suodattimien vaihdot. Tuommoiset olisi tosi hyvä osata ihan kaikki. Ne tietää se perusasioita autosta ja niiden toiminnasta. Ja samaten kotiin, on se sitten ovenkahva rempallaan tai lampunvaihto tai hyllyn asennus, Ikean kalusteiden kasaus, pieniä korjauksia ja paikkauksia tai miksei vaikka ihan kokonaan kämpän remontointia. Ja kaikenlaisia semmoisia peruskätten taitoja, mitä saattaa arjessa tarvita. Ihan älyttömän tärkeää. On aika pöljää ruveta aina joutua tilaamaan joku korjausmies paikalla, jos et osaa jotain itse korjata.
Että se antaa semmoista varmuutta ja helppoutta arkeen, kun osaat tehdä asioita. Ja sitten pikkuhiljaa, kun opit tekemään uusia asioita, niin se laajenee myös muihin, kun se ylipäätään kätten taidot paranee. Niin opit tekemään paljon myös uusia asioita, eli osaat pystyä soveltamaan sitä moniin eri asioihin. Eli nämä tämmöisiä 3 osa-aluetta, mitä tuli mieleen, mitä joka ikisen miehen olisi todella hyvä osata. Ja sitten jos miettii vielä laajemmin, ylipäätään opettele tekemään asioita, ihan mitä tahansa. Et ei meitä ole tarkoitettu siihen, että me pötkötellään vaan ja selviydytään elämästä, vaan me opitaan tekemään asioita ja tehdään niitä, on ne mitä vaan. Tee asioita, mitkä sinua kiinnostaa, asioita, mitä ei välttämättä kiinnosta, mahdollisimman laajalti kartuta tietotaitoa monella eri alalla ja opiskele ja selvitä asioita. Ja noihin kodinaskareisiin liittyen tässä vaiheessa oikeastaan olisi hyvä katsoa yksi pikku video. Oh, babe, before I forget, can you have a look at the bathroom door? It keeps getting stuck. I'm not a builder. The kitchen tap's still dripping. Do you think you could have a look at that? I'm not a plumber. Well, could you at least have a look at my car? The engine oil light's been on for ages. I am not a mechanic. Hey, home. How was your day? Yeah, good. Neighbour came and helped with those jobs. Oh, okay. You want anything for it? Well, he said I could either bake him a cake or sleep with him. So what cake did you bake? I'm not a baker. No, ehkä meidän ei tarvitse nyt putkimieksi ruveta, mutta hyvä osviittaa siihen, että ihan oikeasti opettele tekemään asioita. Ole näppärä, osaava mies. Ihmiset arvostaa valtavasti. Nämä 3 asiaa halusin nostaa esille. Kerro ihmeessä kommenteissa, mitä muita taitoja ja asioita jokaisen miehen olisi hyvä osata. Haluan kuulla niitä. Kiitos kun katsoit ja ensi kertaan. Morjesta!